Tästä ei enää kevätpäivä parane. Ei voi muuta sanoa. Pakko oli lähteä vähän ajelle. Kattakaa nyt teki. Sitä aivan mieletöntä. Joku lauta. Siellä se mollikka paistaa. Ainut on, että joku tiputtanut tämmösen kynä taivaalta keskelle ulappaa. No niin. Sitten täräytettiin sitä päin. Voi kauhistus. Joo. Kyllä. On tää hieno. Siinä on muuten jonkun verkon merkkikin. Jee. Oho, meni vähän kuvakin fino. Täytyykin jatkaa matkaa. Katsotaas miten se onnistuu, jos vähän koittais tässä ajon aikana kuvata. Ajaessa yhtään mitään tästä kuvaamisesta. Kyllä se on niin kuin parempi. Parempi antaa olla vaan. Mitähän täällä on? Siinä on 1284 kiloa. No ei ole paljon tällekään tullut. Niin. Joo. Mutta on tää hieno. On tää hieno täällä lakeudella. Jää lakeudella. Kattoo joo. Mutta ettei kukaan pitkästy, niin